No niin, nyt on morsiuskin puheita. No, nyt joo, täällä on alkuperittely tehty. No niin, ootteko valmiita? N, Y, T, nyt! No niin, hieno tuora. No niin. Jee, jee, täällä oli. Tuli suoraan katoin. Vähän varistin. Mira, missä on tuossa? Mikä hän on tuossa? Sani. Sani. Aurinkoittelen taas aittamaan ihan. Elämäni ensimmäisen. Kuulostaa Markkulle seuraava haapa. Eikä mun tarvii sitä sukkanauhaa. Pitääkö mun se sukkanauha sieltä polovella? Lämmin on! Onhan se niin liikassa varmasti. Se nukkuu ensi yönä kyllä. Pitäisikö se nyt sitten ihan vapaata ohjelmaa, nyt ei enempää seurustelua ja tanssia?